Yeah. Heika tuli kertoo miten tää asia menee. Okei. Olkaa vittu hiljaa kaikki. Tekää turpana kiinni. On vanhan liiton hip-hoppaaja. Enkä mikään vittu tiktokkaaja. Fuck blokkaavat suihin ottajat. Jengi jotka elää Suomen orjana. Yeah. Sä oot trollaaja, mä oon kostaja. Räkikset sä turpaat tosta vaan. Sun mutsi on mun edes kontalla. Se on koskava, valmis ottama. Heikka ei oo mikään vittu somettaja. Eikä mikään vittu sukupuolen olettaja. On sun paskan räppiuron lopettaja. Kuuntele tarkkaan, mä oon opettaja. Ja sun mutsi pillusta on se todettava, et se on levempi kuin joku konepaja. Elämi silti koeaja, olihan se koettava. Nyt mä olen radalla, koska on podettava. Oot sä joku vittu vaikuttaja? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä joku vittu vaikuttaja? Oot sä maailman ainut napa? Tuo paska ei oo vaikuttava. Ei kuule teistä ainuttaka. Oot sä joku vaikuttaja? Mitä vittu? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä maailman ainut napa? Tuo paska ei oo vaikuttava. Ei kuule teistä ainuttaka. Ja siellähän se itse vittu Jeesus menee. Instagramis jotain Jeesustelee. Free Palestine meet huutele. Etkä suostu ees Euroviisui kuuntele. Ja kiitti oikeesti kun pelastit maailman. Sä oot yhtä fiksu kuin Keharin baarissa. On saanut tarpeeksi näistä vittu huorista. Ketä ei kiinnosta Ukraina, koska Ukraina meni pois muodista. Nyt oot mukavasti sun nojatuolissa. Oot niin huolissas Palestiinan nuorista. Sodit, mut et oo valmis ottaa luodista. Kyllä Israelkin pitäis mun mielestä tuomita. Mut ota eka selvää sodan osa puolista. Ennen kuin meet some ottaa kantaa. Toi shitti on ripuli, eikä kovaa paskaa. Bitch! Oot sä joku vittu vaikuttaja? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä joku vittu vaikuttaja? Oot sä maailman ainut napa? Tuo paska ei oo vaikuttava. Ei kuule teistä ainuttaka. Oot sä joku vaikuttaja? Mitä vittu? Oot sä joku vaikuttaja? Mikä sä oot? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä maailman ainut napa? Tuo paska ei oo vaikuttava. Ei kuule teistä ainuttaka. Bitch! Jos oot lihaksikas ja paksuviiksinen, muista et on rikos olla maskuliininen. Taas loukkaantuu joku pellefeministi. Se on oikeesti töölös asuva elitisti. Vetää kolaa jos salee se ministi. Se itki kun se Tesla meni rikki. Se pelle ei työväkeä nähnytkään. Silti se kommari paskaa lässyttää. No räkiksille ei pitäis olla kännykkää. Aina kun nää avaa suun alkaa ärsyttää. Haluan vaan leikkiä jotain vitu uhria. Mä panen sun mutsia vitu monta tuntia. Ja tajusin et siellä on käynyt monta kundia. Valkoisia, mustia ja salee pari kurdia. Älä häiritse kun on sun mutsia panemas. Ja pidä omana tietona sun woke-agendas vitu huora. Oot sä joku vittu vaikuttaja? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä joku vittu vaikuttaja? Oot sä maailman ainut napa? Tuo paska ei oo vaikuttava. Ei kuule teistä ainuttaka. Oot sä joku vaikuttaja? Mitä vittu? Oot sä joku vaikuttaja? Mikä sä oot? Oot sä joku vaikuttaja? Oot sä maailman ainut napa? Tuo paska ei oo vaikuttava. Ei kuule teistä ainuttaka.